JD Työmaahenkilöstön hallinnan avulla työmaan ajankäyttö hallintaan. JD Työmaahenkilöstön hallinnan avulla valvotaan kulun seurantaa, ylläpidetään työmaan henkilöluetteloa ja työntekijöiden kulkulupia sekä tuotetaan erilaisia työaikaraportteja. Työaikatiedot kertyvät työaikapäätteille tehdyistä sisään- ja uloskirjauksista ja ovat välittömästi työnjohdon litteroitavana ja siirrettävissä palkan laskentaan. Aliurakoitsijoille voidaan välittää heidän työntekijöidensä työaikatiedot säännöllisesti vaikka sähköpostilla. Käytettävissä on jatkuvasti täysin reaaliaikainen tieto työmaalla toimivista henkilöistä. Ohjelmalla hoidetaan uusien lakisääteisten velvoitteiden mukaiset raportoinnit verottajalle sekä hoidetaan tilaajavastuulain mukaiset toimenpiteet. JD Työmaahenkilöstön hallinta on osa SaaS-palvelussa toimivaa Evry Hydacomin kokonaisjärjestelmää, jossa tarvittavat tiedot arkistoituvat aina automaattisesti. Hydacom. Sujuvaa toiminnan ohjausta toimistossa ja työmaalla.